Hyvää huomenta. Ota, kello on 1 päivällä. Mä tarkistan paljon kello. Anteeksi, kello on 1:30 päivällä. Mä heräsin itse justiin. Nää poppola on ollut 19 kulma heräällä täällä. Mun viimeinen muistikuva on se, että mä olin toisella puolella koko Lerita-aluetta ja sitten mä heräsin tuolta. Ja sitten muistakaa, että torstaita ei välttämättä tuu, kun mä käskin sanoa ihmisille, että jatketaan vasta huomenna dokumenttia. Mulla on hiukan... Pakko mennä tällä, kun muuten jos mä juon jotakin vähän väkevämpää, niin voi olla, että lähtee taas käsistä touhu. Ei. Nyt mä oon ottanut täällä 5 tuntia kahvia, ennen kuin mä nyt sen vihoa viimein teen. Sumu. Onko sä taas se mies, joka ei ole vähän liikaa? Mä join sopivasti. Mitä sä joit? En minähän tiedä. Niin saa ilmoittaa paitavia se Auschwitz-leiri, että mitä Jussille juotettu. Että. Lähettäkää sähköposti. Mä tajan käydä juttelemassa siellä. Älä mene sinne, kun sä tulet samassa kunnossa takaisin. Tänään tulee kun... Jussi, ei. Oota, kun Miettunen tulee, niin me ollaan kaikki tossa. Ja lentävä irlantilainen. Niin tulee. Me ollaan huomenna kaikki vasta 1:30. Tää on tää, että päivällä sotaa, mutta sitten pikkuhiljaa iltaa, kunhan tähän alkaa. Voi. Kuvaaksä? Et kuva. No, mä voin tähän väliin varmaan sanoa jotain, että on tärkeää, mutta niin. Kuinka paljon viinaa mahtuu pienen hiaseen? Pienen hiaseen. Varastettu ja tölkkä. No, mutta eikö tää meinaa katso sitä toi, että kun Jani on tulossa siinä vesisadeen ukkossa, tulee varmaan kohta. Niin jo. Toori tulee paikalle. No, Aksu on pieni. Se aina hukkuu kaikki ja tapahtuu aina jäämässäkin. Tipahtikohan se saatana sitä vessanpöntön reijästä? Mä mietin, että kuka laittaa Aksun tasku. Tää on yleensä tämmönen jäämisellinen ongelma, että hukataan Aksu, kun se on niin vitun pienen. Tää on tätä Kaurismäkieläistä maisemaa. Tää kaliikin on lämmintä tällä hetkellä. Niin jo. Tasku lämmintä kaljaa. Nuoriso, jos katsotte tätä ja tulette nummirokki, niin muistakaa ottaa jääkaappi mukaan. Minkähän päällä mä seisin? Käykö? Koko ajan. No niin, numerot dokumentti edelleen. Torstai-päivä, vesisäde lakkas. Vielä on paikat vähän märkiä, mutta ei se näytä ihmisiä haittaa, vaan me ollaan tässä tällä hetkellä leiritäalueen tässä kojujeneessä. Porukka hakee vähän syötävää ja katellaan ja jutellaan. Mutta yllättävän paljon ihmisiä on liikkeellä ottaen huomioon sääolosuhteet, niin mukavasti on ihmiset liikkeellä ja hyvällä festivaalimeiningillä. Sillä tavalla, että niin. Kyllä tästä vielä festarit saadaan. Eka bändi vissiin soittaa tällä hetkellä. Ehkä se on eka tai toka. Joka tapauksessa soittaa kuitenkin. Ja niin. Me ollaan vielä vähän niinku tankkausvaiheessa, mutta kyllä tää tästä taas lähtee, että niin. Päästään leiriin tästä takaisin ja sen jälkeen vähän jääkeriä ja vähän olusia ja sitten ruvetaan kattoo, jos löytyy se uima-allas sieltä jostain. Niin. Pelottaa ihan pitusti. Mutta roikkukaa ihmiset mukana. Katsotaan mitä tästä tulee, kun saadaan vähän... Tai saadaan, pojat saa safkaa naamaa ja... Vähän jos kuivuiskin keli, niin palataan asiaan leiristä vähän ajan päästä. Ja sit lähdetään kattelemaan uimaalta tai semmosen asia. Alright, pysykää perässä. Ei kamera mukana. On se tossa. Päällä. Vittu! Ootko kattonut? Sitten kaikista tärkein, ootko tykännyt? Eikö se ole niin karun raadollinen todellisuus? Okei. Okay. Ei sitä voi muuten kuvitella, ellei itse ole. Nimenomaan, siis kyllähän festivaalit mun mielestä pitää dokumentoida. Meikä 18. Onko? Saanko käteen? Mulla se pari on jäi väliin. Oli semmoista vähän löysimpää. Mutta 800 tonnia. Eipä kyllä tänäkään vuonna on kauhean paljon semmoisia kovia, paitsi Gloomy Grimia ootan.
se on. Ja Jaattar oli jo viime vuonna vitun kovaa. Niin ne on pakko olla tänäkin vuonna kovaa. No on, ne on aina ammattimuusikkoja. Siinäkö on bändi? Oli tänne... siellä vielä joku. He käy kattoo Emberfalls. Hei, vittu. Hei, Mä yritän olla yhtä pitkä. Yhtä lyhyt kuin mä, joo. Niinpä. Miksi te ootte noin vitun sairaaloisen paskiaisia? Haluatko sä nyt haastattelun vai vasta kahden vuoden päästä? Ei, kyllä mä haluan joka vuosi. Joka vuosi, okei. Okay. No olihan mä toissa vuodenkin siinä vähän ohi menneen. All right. Päissään kyllä. Sä bändit jo kerroit ja saako kysyä, että mistä päin herra tulee? 2700 tietä. Asia selvä. Se on parempi muistaa kaikilla numerokin kävijöillä. Onko sä samaa mieltä, että niinku numerok ei ole se bändi juttu, vaan siis tänne tullaan leiritaulu niinku fiiliksen takia ja sitten? Olen sitä mieltä, että tämä on universumin paras festari. Siinä me ollaan samaa mieltä. Ja täällä ei välttämättä ne bändit niinkö niinkään. Ei vaan. Mutta oon mä nähnyt täällä Slayeria, Panthera ja Venomia ja no niin, mä lähden kotiin. Tää on ohi. Niin, että on niitä, niinkö, että jos pitäis niinkö keulia. Siis hyvä Jeesus, mikä kattois mitä sä oot nähnyt täällä. Et niinku aika hyvin. Mukavia yhtyeitä. On todella mukavia yhtyeitä sillä just, että niinku mä oon ollut vielä vissiin kiveksissä siinä vaiheessa, kun niinku tommosia bändejä on soittanut täällä. Että niin. No en toivottavasti. Kävikö se mutsi numerokissa? Mä en tiedä, mutta toivottavasti ei. Voi että jos meidän geneettiset seurat tässä. Ei jumala. Tää homma lähtee raiteiltaan taas. Hei, mutta hei, sulla riittää juttu, niin kerropa meille. Miten sä käännyttäisit nummineitsyä? Selälle. Lyhyt ja ytimekäs. Ja sit vielä loppuun niin vanhemman nummineitsyen maalle. Ja jos on mies. Minä en ole homofoobikko. No. Homo siitä. Parasiitti. Näitä äitille terveisiä, koska niinku... Meidän äiti ei tykkää yhtään tästä hommasta. Se on niinku... Mutta lähetä terveisiä siitä, jos kattoo sen kuitenkin. Terveisiä äiti. Vittu, katot kuitenkin sen, niinku minäkin. Mä rakastan mun äitiä, niinku niin, säkin. Niin, totta kai äidit on parhaita. Rakastas sä meidän äitiä, vittu. Hello, this is Otsi, this is our host. Hello, you're fucking bigger than me and you have an axe, so I don't know. Let's drink. Fuck. Fuck it, bitch, I'm a Jäger. Boss Mills. Excellent choice. Easy drinking. Yes. Oh. I got some kaoila. Ah. This is how we drink in Umber also. Cheers! Cheers! Oh, God. Can I ask your name? Nick. I'm Maxu. Nice to meet you. Maxu, nice to meet you. Yeah. So you're from Germany, right? Yes. Why Umber? Why Umber? Yeah. Because of Erka. Erka told me to come here. My life. All right. Is there any band? You know. What yes. Here we go again with tax. Heavy driver. Nice choice, by the way. Right. Race this. Nice choice. Also, I'm gonna be there too. Both of them. I would like to see Andy Film. And maybe Kopi Klani. Yeah, Kopi Klani is great. So, Wirt and S2. Yeah, that's quite a few bands I would like to see. Yeah. This is your first, am I right? Yes. Yeah. My first New York. Yeah. First time in Finland. Yes. Yeah. How's it been? Very good. So far. Nice to know, because Finnish people can be
bunch of assholes, basically. So. But I work in a brewery, so I only met some very nice drunk Finnish people. Yeah, well, you're in Nubirok, so there isn't anything but nice drunk Finnish people. So. Hey, said hello to your mom, because this is the thing we do. You can do it in German. Hallo Mama. Ich bin wirklich stolz darauf, hier auf Nubirok zu sein. Und ich hoffe, du bist genauso stolz darauf, dass ich hier die Axt und den Whisky und das Bier überhaupt hochhalte. Bis bald in Deutschland. Alright, and one final thing. Mä en tee tätä meidän perusjuttu. Say hello to everyone and everything, you know, in Nubirok. Say fucking whatever you want, like hello Nubirok or whatever. In German or in... Whatever you like, you know. Okay, so I go German. Hey Leute, das ist ein mega geiles Festival. Yes. Die Natur hier ist der Hammer. Überall wirklich schöne Nadelbäume. Nadelbäume sind nämlich wichtig. Und überhaupt trifft man hier jede Menge coole Leute. Es gibt jede Menge heiße Wannen und Saunas und Äxte und Bäume und Nadelbäume. Und das ist überhaupt alles wichtig. Rock on! Yeah, hey, thank you! And cheers! Can I borrow your axe? Because I have some vermin problem on it. Silloin on selvästi jotain tarinaakin sitä takana. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Maa oli autio ja tyhjä. Pimeys peitti syvyyden. Ja Jumalan henki liikkui vetten yllä. Jumala sanoi, tulkoon valo. Ja valo tuli. Jumala näki, että valo oli hyvä. Jumala erotti valon pimeydestä. Ja hän nimitti valon päiväksi. Ja pimeyden hän nimitti yöksi. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni ensimmäinen päivä. Muistakaa lapset, että aina, juottakaa aina rommia äitille ja tyttärille ja naapurille. Enkeleit! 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 Okei, hyvä. No niin, Aksu, Nubirok dokumentti 2017, jälleen kerran. Meidän naapurileiriin tuli oikeasti kuuluisuuksia silleen, koska ne soittaa täällä. Et niin, mitä jätkät? Oikein hyvä! Esitelkää ihmeessä itselle. Että... Joo, kummat mä oon my favorite nemesis. Tultiin Porvoa tänne ja ollaan Vakken Metal Battles mukana. Ja tää on niinku finaali käydään täällä, että voittaja neljäs bändit menee Vakkeniin soittamaan. Te tulitte Porvoosta? Joo. Kyllä! Mitä kuuluu... Juurikin sieltä persreijästä. Mitä kuuluu Porvooseen? Vaskempaa. Varmaan paljon vaskempaa. Hei, kertokaa vähän, minkä näköistä musiikkia te soitatte? Tällaista heavy metalia. Hei, heavy. No, metal koreksi me ollaan kyllä kutsuttu tota meidän genreen ihan tässä. Kyllä se on niin raskasta, ei paljon kuvasta ainakaan. Ei nyt ole sellaista death metalia, perinteistä metallimaikkaa. Kertokaa nyt ihmeessä, että minkä takia jokaisen tyypin, joka on Nubirokissa tänään, niin huomenna pitäisi tulla kattoo teidän keikka, koska niinku... Vai miksi? Niin, miksi? Koska me ollaan ihan saatana hyviä ja meidän musiikissa ei ainakaan niinku kukaan jää seisoskelemaan paikoilleen sinne. Ei jätä kylmäksi ainakaan. Ei jätä kylmäksi. Ainakin meillä tulee olemaan hauskaa ihan tuolla paljon. Toi nyt ei oo kauhean silleen, että vitut siitä, että meillä on hauskaa. Eikö se ole pääasia? Saadaan meininki päälle. Se on niinku ihan satavaa. Se on ihan oikein. Käytte kattoo bändit, niin mikä on se bändi, mikä pitää tänä vuonna nähdä? Kyllä se David Driveri pitää käydä tsekkaa. Joo, ensi peru. Ja epika. Battlefield. Vitu Tommy. Ja my favorite nemesis tietenkin. Niin tietysti joo. Sitten yksi sellainen bändi, mikä ei ole vielä soittanut Nubirokissa, niin jos se olisi yksi bändi, mikä te toivoisitte? Mikä tulisi soittaa tänne? Joo, en tiedä mitä täällä on aikaisemmin ollut. Tää ei sillä ole mitään väliä. Mikä ei ole tänä vuonna? Sovitaan näin. Tänä vuonna. No Bonomi on aika vitun kova tänä vuonna.
Eikö se ole koskaan lähe? Oon mä nähnyt Bodomin. Siis ei oo tänä vuonna. Se on joo, niin on totta. Sovitaan, et sanokaa kaikki alestor. Kyllä lämpökraani voi käydä aina. No niin. Lämpökraani on aika kova täällä. Kyllä sinne periferikin ois aika kova. Mikä? Periferi. Kyllä. Periferi. Vittussa. Periferi. Mä käyn tiiä. Periferi näin kaveri. Okei, hei nyt! Vainosta sitä vitun päättiä. Periferikin ois aika kova. Mikä? Periferi. Kyllä. Periferi. Vittussa. Periferi. Mä käyn tiiä. Periferi näin kaveri. Okei, hei nyt! Vainosta sitä vitun päättiä. Anna palaa. Minkälaista musiikkia on Periferi? Ihan vitun hulluu hyvää. Amerikkalaista jenttimetallia. Löytyykö niitä biisejä niin YouTubesta jostain? Löytyy. Menkää ihmiset kattoo Periferiä sieltä. Ihan ok, kun täällä liikaa jenttiä. Tää lähti täysin raiteiltaan, niin kuin se pitääkin. Mutta niin. Tota... Tuli joku... Ah, miten pojat käännyttäis Stumpi Neitsyä? Anne osaa vaan. En osaa vastata. Ei, mutta on koppa, kalja ja menoksi. No niin, ei kai sen muuta. Toi tuntuu olevan yleinen vastaus. Minkä takia ihmisten pitäisi olla numero? Nyt niin kuin mainostakaa festivaaleja, koska meille ei makseta tästä. Siis. Mä oon kerran käynyt aikaisemmin, mä oon ollut selkeästi yksi paras henkinimi festivaaleissa, se on ollut. Olin kyllä vaan päivä, mutta oli helvetin hoidettu. Ja nyt niinku soitetaan täällä. Nyt soitetaan. Joku rupee täpinä tuttu. Kyllä se alkaa helpottaa itse. Päästään. Tätä juomaa vähän. Niin joo. Te ootte vielä niinku kaiken pahan lisäksi meidän naapurissa, kun me huuetaan tuolla niinku 4 asti aamuyöllä. Sä homoot sieltä! Meillä on mun naapurissa vittu muusikoita, älkää tuko huutaa meille! Niin, ehkä meidänkin täytyy vaan perinteiden mukaisesti vetää hullus juuris se keikki. Niin varmaan. Se, että saattaa olla. Me huudetaan taas huomenna. Niin. Ja sit loppuun tota, mitä veikkaatte? Oliko se aave, humanoidit vai seksuaalisen hyväytön aiheuttama trauma? Humanoidit. Jumalauta, humanoidit johtaa aika tehokkaasti tällä hetkellä. Melkein kaikki on ollut humanoidit. Siellä on muutama ollut silleen, että se on seksuaalinen juttu. Voi olla mikään. Hei, kiitoksia. Mainostakaa ihmeessä. Nyt on sana vapaa. Antakaa palaa. Joo, vittu. Käykää YouTubesta katsomassa meidän uusi musiikkivideo Last Goodbye. My favorite Nemesis, ja sitten käykää seurailee Facebookissa, Instagramissa, ihan joka vitun paikassa. Toivottavasti nähdään Vakkenissa joskus. My favorite Nemesis! Tsekatkaa, ehdottomasti. Siis niinku voitti tai ei, ihan saatana sama. Ostakaa levy, käykää tsekkaa videot ja kuunnelkaa hyvät ihmiset, koska mä veikkaisin, että aika laadukasta menoa. Sua tukee. Totta kai me tuetaan. Niin. Kiitoksia pojat. Kiitos. Tästä ja... Heitetäänkö me tähän loppuun joku typerä huuto vielä? Joo, itse asiassa. Leikataan siihen loppuun joku. Ei kun me ollaan yleensä tehty itse asiassa tähän se, että me huudataan jotain leiriä, mutta... Numerok. Numerok vai teidän bändin nimi vai mitä he haluaa? Huudetaanko me Numerokki? Numerok. Numerok tehdään, perkele miksei. Mä tuun tähän silleen perinteisesti slaavikyykkyyn. Koska... No niin, hyvä. Ja nyt silleen, että mä lasken 3, 1, 2, 3 ja... Joo. Siitä niin. Tuo on hyvä ajatus. Kaikki valmiina? Joo. Jussi valmiina. No niin. 1, 2, 3. Numerok! Just kumakseen. No niin, Aksu, Pika Hutsu, tota, Numerok dokumentti 2017. Miko muija lähti naisiin, niin mä nuolen nyt sitten pehmistä mun viiksille. Kimenomaan. Aa, varmaan kiva. Koska se pieni Pika Hutsu. Mä haluaisin jäädä. Salakamalla paskiainen. Hei, sullakin on viiksi, ota. Mulla ei oo viikki. Hyvää iltaa, Sansa Falkohol, Numerok dokumentti 2017. Tää on just sitä, miltä tää näyttää torstaina tähän aikaan. Meillä on ensikertalainen. Tota... Yes. Saanko kysyä nimeä? Nene. Nene? Joo. Mikä toi Nenen numme? Siis minkä takia? Minä ja hän. Joo, nää. Nää pojat. Pojat toiset numme.
Joo. Miks? Ei RM kiinnostanut. Ei. pojilta sen verran, että mikä toi pojat nummee alun perin? Hyvä musiikki ja... Ja humala. Ja humala. Joo, ja sitten tää, tiedättekö, tää vitu maisema, vitu jep. Paras ever. Tää ei kyllä ihan vitu. Mones nummi pojilla? Tää on mun kolmas. Toinen. Sama kolmas. Tähän käteen. Nyt sit nene. Minkä ikäinen nene on? Saanko kysyä? 19. Saanko naisilta kysyä ikä? Ei, mutta mä kysyn silti, koska mä oon anarkisti! Sä oot vanhollinen, mutta sä et oo vanhollinen. Hei, se on Pikachu-hukkuri, älä puhu mitään. Hei, joku tapahtuu täällä juon. Onks jotain suosikkibändiä, mikä pitää ehdottomasti päästä tällä niinku festareen näkemään? Ei oikeestaan. Ei, sä oot vaan ihan mukana menossa. Mä vaan liikun täällä muitten mukana. Hei, tiedätkö mitä? Mä puhutan mun totin tähän hetkeksi aikaa. Saanko halata? Joo. Tervetuloa Nummirock perheeseen. Siit se lähtee. Ensi vuonna uudestaan, yes. Eikä? Joo. Mä oon Pikachu, että niinku kaikille teille siellä kotona Pika! Joka tapauksessa kello on jotain 9, otetaan tästä vähän kahvia, katsotaan mitä ihmiset duunaa. Huomenna mennään uima-altaaseen, tänään on niin vitun kylmä, ettei helvetissä. Tässä on mennyt eka päivä. Ihan hyvin. Mitäs, haluatko dokkari? Oot jo. Okei, okay, nice. Miten on mennyt eka päivä? Siis mulla on mennyt ihan helvetin hyvin, mä tykkään ainakin. Vähän oli huono olo tuossa kyllä aamulla, oli niin kauhean nosti, kun mä niin vasta 5:30 nukkumaan ja heräsin jo 10:00, niin... Enkä enää sano unta, ne on kauhia siinä. Se vie sen vähän aikaa. Joo, mutta onneksi on semmosia niinku... Semmonen semmoista niinku smoothieta, mansikka, banaani ja omena. Semmonen smoothie, jonka voin tästä aamupalaksi, niin se oli ihan helvetin hyvä. Siinä on helvetin vitamiinia sun muuta, niin jaksaa heti. Älkää jumalauta lapset kuunnelko. Pekonia ja kananmunia. Siis toimii. Niitä mullakin. Smoothieita kamaa. No niitäkin, siis tiedäkään paljonko ne oikein toimii. Ne on varmasti paljon parempia, mutta niinku... No siis maku on taas eri asia. Niin, nimenomaan. Kaljaa, pekonia, siis, sillä meni. Siis mä oon nyt vetänyt enimmäkseen kaljalla ja makkarella ja lihapiirakoilla. Nälkäkin jo. Ei, kuulosta vähän paremmalta jo. Kyllä, pikku hiljaa. onks sä mihin menossa? Katso Nikole. Aloittaako se niinku nyt? Se aloitti 15 minuuttia sitten. No menee, helvetti. Menee. Niin meneekin. Menee. Kiitoksia. Siihen, että niinku... Mut muistakaa lapset, ei smoothieita, pekonia, kaljaa ja makkaraa ja mulla on paljon enemmän markkinointiarvoa, koska mä oon keltainen ja söpö. Joo. No niin, numero dokumentti Niin. Pika! Ja sille. Hei, hyviä dokumentteja. Hei moi, me tehdään uutta, sano terve. Ihan totta. Moro. Saako herran nimeä kysyä? Jukka. Mistä Jukka tulee? Jyväskylästä. Ei, mulla on melkein naapureita. Vittu, Jämsä ja Jyväskylä. Mikä ajoi Jukan nummirokkiin Jyväskylästä asti? No, vittu, no nummi. Ei oo mitään tiettyä bändiä. Ajattaraa ehkä. Ehkä. No, hei, kuinka vanha sä oot? Veikkaa. Mä sanoisin 25. 26. Perhana vuodella vitut. Joka tapauksessa, sano kaikille ihmisille, jotka on sua nuorempia tai vanhempia, jotka ei koskaan täällä käynyt, niin minkä takia pitäisi tulla nummerokkiin? Vittu, jos jossain haluatte kokea sen todellisen metallin, niin se on täällä. Me ollaan kännisiä idiootteja. Mikä? Minkälaiset tyttöystävät sä löytänyt tuolta? Tommosen vähän karvoisen. Hyvin helvetti, että on rumo. No, mutta... Pistä maski päälle. Mä en niin paljon
saatana, se onkin kunnossa. Joo. Miksei me olla tuollaisessa yhteiskuvassa? Mikä päivä tänään on? Torstai? Tää on torstai. Torstai, täytyy tehdä tämmönen torstain päivitys. Torstain päivitys. Jussi pitää kameraa, niin me ollaan RP-kassille. Me ollaan oikeesti pahalla, vaikka me ollaan pahalla. No kun muukin vähän harmittaa, tai yleensä mä oon ollut keskiviikosta asti liikenteessä. Kerrankin. Yrittää pistää se muulle ihmiselle. Mä olen itse asiassa aika tyytyväinen. Joo, toi on ihan hyvä pitää. Koska työt luovuta. Estää mua tuolla juhannusta viettämään. Kerrankin näin. Että pääsee nauttimaan töistä, mutta silti pääsee nauttimaan juhannuksesta. Ja tiedätkö mitä mulla on ikävä? Sitä sun verin kauhaa. 300 euroa. Sä oot ottanut Pohjoeroa. Pitää varmaan ottaa emänälle viestiä, että Iran rakas tuon verikauhan huomenna, kun grillaa tähän, niin vaihdetaan vähän tuota avustusta kulutusta. Minä olen täysin selvinpäin ja voin täysin niinku katsottuna hommaa selvinpäin, niin Numbrok on koko lailla ihan vitun kyrpä. Niinku siis paska paikka, kun miettii. Ei vaan, mä oon ihan vitu humalassa. Niinku parasta juhannusta ikinä. Älä tuu nyt kataa mun kaljaa. Tää on ihan vitun. Perkele, älä kaadista kaljaa. Kerrankin niin. Saatana joku valehtelee niinku ihan pokalla naamalla. Hei, kerrankin saitaaks sun oikeesti jonkun syliis? Niin. Mieti. Niin. Silloin melkein yhtä pitkä parta kuin mulla. Mulla on ihan pakko tulla tähän väliin, saatana. Jos noin paljon puhuu paskaa Numbrokista, niin kyllä ihan pakko tulla väliin. Se on ihan oikein. Nei. No niin, Numbrok dokument torstai-ilta. Aamu 3 tai jotain vitsiä. Tää päivä on taputeltu ja silleen. Toivottavasti teillä oli kivaa, meillä oli kivaa. Täällä on helvetin kylmä. Sitten vielä niinku 2 päivää jäljellä. Et katsotaan. Huomenna aamuna. Viimeinen silleen, jos saa pyytää, niin kameramies kääntää tonne päin kameraa ja mulla on niinku luput. Mulla on jutut ihan vitun lopussa, koska mä oon niinku ihan vitun väsynyt ja kännissä ja silleen. Mut niin herran nyt vielä käymään tässä. Alex, Patrick, Aspe. Alex, can I ask you to say... Alex, Patrick, Albert. Everyone who's watching on YouTube, say good night. Hyviä ottaa. Mitä? Hyviä ottaa, vitu ruotsi. Me rakastat Suomi. Thank you, AP. Siihen on hyvä lopettaa. Tää on niinku torstain. Tää oli tässä. Me palataan huomioon aamuna ehkä.